yleisön pyynnöstä koko tarina. Viimeisten miehistömenetysten jälkeen joukkueemme ajautui ahdinkoon, masennukseen ja epätoivoon, ja joidenkin pelaajien tiedettiin jopa katsovan pullojen pohjiin siinä toivossa, että sieltä löytyisi totuus. Valmentajamme Norppa, Norbertus Hispida, ymmärsi, että jotain oli tehtävä ja nopeasti. Useilla tutkimusmatkoillaan Norppa oli törmännyt kuulopuheisiin, jonka mukaan Kilimanjaron rinteellä asui poppamies, joka oli syntynyt päässään viisaus ja kädessään optinen pelihiiri. Poppamiehen kerrottiin elämän askeettista elämää ilman asutusta, pelkkä tietokone ja internetyhteyden suova parilanka seuranaan, ja Norppa tiesi, että poppamies voisi suoda joukkueelle mielenrauhan ja menestyksen. Kullanmaku suussaan Norppa keräsi uskollisen, mutta rappioituneen retkikuntansa kokoon ja suuntasi zeppeliininsä kohti Tansanian vuoristoa. Matka oli kohtuuttoman pitkä ja vajaavaisten resurssien takia muonitus oli tiukkaa. Ylimääräiset nautintoaineet oli täten myös jätetty matkasta ja osassa miehistä alkoi näkymään deliriumin oireita. Erityistä tuskaa matka tuotti joukkueen filantrofistille, munkisille, jonka tiedettiin elävän hedoismin täyttämää elämää. Hän ei ollut tottunut jättämään väliin viikoittaisia hienojen viinien tahdittamia ja syntien tahrimia juuliaan, jotka jatkuivat aina aamun tunneille saakka. Huuretiloissaan monkis kapusi aluksen komentosillalle ajatuksenaan ohjata alus takaisin Namangan raja-asemalle, jossa hän voisi lahjoa korruptoituneet tullimiehet luovuttamaan hänelle viinatrokareilta takavarikoituja paketteja. Yritys kuitenkin epäonnistui katastrofaalisin seurauksin. Yksinkertaiseksi kääntöliikkeeksi kaavailtu performanssi muuntui sarjaksi epäonnekkaita liikkeitä, jotka aiheuttivat tulipalon ja zeppeliinin pakkolaskun Kilimanjaron huipun tietämille. Kylmissään ja nalissään joukkue aloitti epätoivoisen pelastumistaistonsa. Pelkkiin teepaitoihin ja reinoihin sonnustautuneina he eivät tulisi selviämään kauaa. Usean tunnin epätoivoisen laskeutumisen jälkeen joukkue oli lopen uupunut, eivätkä pystyneet jatkamaan matkaansa enää kyynärtäkään. Nicke Wood huomasi syrjässä luolan suun, jonne joukkue voisi vetäytyä suojaan elementeiltä lepäämään. Tuntien kuitenkin lämpöaallon kehossaan Nicke tiesi hypotermian ottaneen jo otteensa, ja tämä leposija tulisi luultavasti olemaan heidän viimeisensä. Maatessaan luolassa Nicke oli jo vaipumassa tiedottomaan tilaan, kun hän kuuli veret seisottavan rääkäisyn, jonka hän tunnisti. Pantera, leoma, saika, jalopeura. Vielä hetki sitten kamalalta kuulostanut hypotermia alkoi kuulostaa suloiselta kohtalolta jalopeuran hampaisiin joutumisen rinnalla. Kauhusta kangistuneena ja tilanteessa totaalisen voimattomana Nicke makasi paikallaan silmät ummistuneina ja odotti kohtaloaan. Hän tunsi jo jalopeuran hengityksen niskassaan, kun yhtäkkiä hän kuuli toisen, kovemman ja entistä hyytävämmän rääkäisyn. Tämä olento oli selvästi jalopeuran yläpuolella ravintoketjussa, sillä jalopeura ampaisi vikkelästi karkuun. Nicke oli kauhusta paralysoitunut, eikä kyennyt avaamaan enää silmiään. Yhtäkkiä Nicke tunsi rauhoittavan lämmön, ilmeisesti rauhoittavan, ja rakkauden täyttävän itsensä ja jonkin painautuvan selkäänsä vasten. Nicke avasi silmänsä ja näki kätensä päällä käden, jossa oli lihaksikas liipaisin sormi, ja kuuli kuiskauksen korvassaan. Olette turvassa minun kanssani. Kuka olet? Nicke kysyi aristellen, vaikka tiesi jo vastauksen. Hän oli kuunnellut Norpan lukuisia tarinoita ja olisi tunnistanut tuon liipasin sormen vaikka unissaan. Minä olen Tjurr Huorlaxte, mutta voit kutsua minua Trikiluudaksi. Sen pituinen se. Kiitos kaikille. Hyvää yötä, tai huomenta, tai päivää. Tällä Tarvasjoella on aina aika synkkää. Nähdään tuolla peliservereillä.